Miten talonmiehen apulaisesta tullaan kansainvälisen lasitehtaan johtajaksi? Sen kertoo tämä viereinen mies tässä, Tampest Oyn toimitusjohtaja Joni Kaski. Hänen johdollaan yritys tekee maailman kevyimpiä luodinsuojalaseja. Ja Joni avaa meille, miten kiertotalous, eli materiaalien säästäminen ja kierrätys, yhdistetään sitten näihin turvallisuustuotteisiin. Ole hyvä, Joni Kaski. Kiitos. Hyvää päivää kaikille ja kiitos tosi paljon päässyt tänne puhumaan näin arvovaltaisen joukon kanssa. Päivän teemana on kiertotalous kaksoiskäyttötuotteiden valmistuksessa ja ensin muutama sana ehkä Tampestista siinä avatakseen hiukan tätä taustaa, että miten tähän on tultu ja mikä Tampest itse asiassa on. Eli Tampest on kotimaisessa omistuksessa oleva lasitehdas, joka palvelee tällä hetkellä 5 liiketoimintaa. Palvellaan toki muitakin, mutta nämä 5 liiketoimintaa on meillä oikeastaan semmoisessa, mihin fokus meillä suodaan. Eli laivanrakennus, julkisivurakentaminen ja yhteyden katoaminen. Se ei ole meidän toiminta. Ehtinyt edes painamaan mitään tuolta. No, okei. Julkisivurakentaminen, sitten huonekaluteollisuus ja sen lisäksi nyt viimeisimpänä sitten meillä on tämä puolustusteollisuuden tuotteet. Ja toimitaan täällä Forssassa. Meillä on 10 500 neliötä tuotantotilaa ja aika kattava konekanta. Ollaan hyviä laminoimaan ja taivuttamaan. Ja nämä tuotteet, mistä tuossa puhe oli, niin ovat enemmän tai vähemmän muovien ja nanopinnoitteiden tämmöisiä kokoonpantuja tuoterepertuaaria. Eli tehdään luodinsuojatuotteita, luokiteltuja signaalisuojatuotteita Tempest-tilojen ja räjähdyksen paineaaltoa vastaan. Me tehdään myös hybridituotteina näitä, eli pystytään yhdistämään murronsuojaus ja vaikka signaalisuojaus toisiinsa. 25% menee tuotteista tällä hetkellä vientiin, ja se on se, mikä meillä kasvaa oikeastaan eniten nyt. Ja se, miten tähän on tultu, että miksi me lähdettiin kiertotaloutta harjoittamaan tavallaan osana kilpailukykyä, ja miksi me nimenomaan tämmöisiä kaksoiskäyttötuottoihin suunnattiin, oli se, että tämä kaikki alkoi 2022, kun ostettiin konkurssipesästä liiketoiminta ja lähdettiin viemään tätä eteenpäin. Ja samaan aikaan ajoittui Suomessa tilanne, jossa markkina suli alta pois. Rakennusteollisuuden lähti menemään huonosti, joka aiheutti sen, että kotimaahan rupesi tulee Baltiasta ja Euroopasta lasia. Eli oli samanaikaisesti ylitarjontaa ja alikysyntää. Ja meidän täytyy tavallaan Bruce Springsteen sanoi mukaillakseni keksiä itsemme uudelleen. Eli lähdettiin hakemaan strategista muutosta siihen toimintatapaan, että miten me päästään pulkista korkean jalostusarvon tuotteisiin. No, tehtiin aika iso investointeja tehtaalla tähän liittyen ja niin kunnossapitoon kuin itse laiteinvestointeja ja aloitettiin tuotekehitysvaihe. Saatiin vähän EAKR-rahaa ja itse omalla rahoituksella sitten tehtiin isolta osalta loput siinä ja saatiin luotua tämmöisiä tuotteita, mitkä meidän mielestämme palvelee varsin hyvin tätä kaksoiskäyttötarkoitusta nimenomaan puolustusteollisuuden vinkkelistä. Ja se tärkein havainto tässä oikeastaan, kun me uitiin kohti sitä uutta omaa sinistä mertamme ja alettiin pulikoimaan uudessa ekosysteemissä, niin oli se, että verkostoitumisen rooli ja tärkeys. Me saatiin tosi paljon täältä Kanta-Hämeen puolustusteollisuuden yrityksiltä vetoapua ja semmoisia vinkkejä, mitä tähän puolustusteollisuuteen tulee niin, ettei me tehdä samoja virheitä kuin he. Forssan yrityskehitys ja Hämeen kauppakamari auttoi verkostoitumaan meitä. Paikalliset oppilaitokset, HAMKin kanssa on tehty paljon yhteistyötä. Ja mitä tulee nimenomaan näiden kaksoiskäyttötuotteiden valmistukseen, niin tämä jätevirta-analyysi me tehtiin HAMKin kanssa heti alusta asti, ja se on sellainen, mikä on jäänyt meillä elämään tähän koko ajan rinnalle. Eli sieltä saadaan lisää kilpailukykyä varmasti. Päivän teema kiertotalous kaksoiskäyttötuotteiden valmistuksessa, niin tämä yhdistää kestävän kehityksen ja turvallisuuspolitiikan tehokkaasti. Tämä on hyvä työkalu. Ja meillä kaikilla tietysti huolena tuo ilmastonmuutos, energiaomavaraisuus, raaka-aineet ja niiden riittävyys. Ja
silti me täytyy muistaa se, että kaksoiskäyttötuotteet näin teollisessa valmistuksessa poikkea tavallisista muista teollisista tuotteista juurikaan. Eli me tuodaan tuotekehitystä, raaka-aineita, resursseja, fasiliteetteja ja lopulta etsitään asiakas, kelle se tuote sopii. Tai päinvastoin etsitään tai pystytään ratkaisemaan asiakkaan ongelma. Mutta se, missä se puuttuu ja muuttuu, on se, että nämä raaka-aineet täytyy läpinäkyvästi pystyä kuvaamaan, että mistä ne tulee. Siinä ei saa olla Kiina-yhteyttä esimerkiksi, että pääsee asiayhteyteen. Mihin ne päätyy ne raaka-aineet ja kuinka tehokasta on niiden käyttö. Eli se vastuullisuus ei ole kuluerä, vaan se on se kilpailukyvyn ydin. Tässä kun kokosin esitystä, niin löysin teknologiateollisuuden tällaisen julkaisun vuodelta 2022, ja mun mielestä tämä oli hyvin osuva, kun tätä lähti katsoa, kun tämä ottaa vastuullisuudessa kantaa taloudelliseen, ekologiseen ja sosiaaliseen osaan. Ja esittää tuon väitteen, että 2035 hiilineutraali kiertotalousyhteiskunta muodostaa Suomen menestyvän talouden perustan. Ja aika kova väite, mutta meidän kohdalla ainakin, kun lähti tätä purkamaan, niin me ollaan menty just tämä polku. Eli resurssituottavuutta on haettu lisää, kiertotalousastetta kasvatettu, luonnonvarojen ja päästön kulutusta pienennetty voimakkaasti. Osaamista lisätty ja verkostoiduttu, eli tehty yhteistyötä hyvin vahvasti kaikkien kanssa. Eli se prosessi on mennyt kutakuinkin näin, ja sillä tuo liikevaihtokin on meillä noussut noin 30% per vuosi nyt. Eli vasemmanpuoleinen nuoli tuolta. Strateginen liittyvyys tähän vastuullisuuteen, niin tämä on nyt sitten yhden teollisen valmistajan näkökulma, eikä edusta koko suurta maailman joukkoa. Mutta nämä on niitä kokemuksia, mitä me ollaan kerätty tästä. Ja jos ei se ota kantaa vastuullisuuteen, niin tämä kiertotalouden tavoitteet eivät toteudu. Se, mitä me tänä päivän panostetaan tähän, se rakentaa meidän tulevaisuuden. Haluttiin me tai sitä ei. Eli yrityksenä, että mitkä on meidän avainmenestystekijät, minkä asiakkaan ongelman me ratkaistaan ja toteutetaan niin, että kilpailijat ei siihen pysty. Mikä on se keino? Eli pitkän aikavälin suunnitelma, mikä huomioi kiertotalouden, toimintatapa, millä saavutetaan tavoitteet ja kilpailuudet muuttuvassa toimintaympäristössä. Ja nyt jos ajatellaan meidän kannalta esimerkiksi, miten nopeita ne muutokset on, niin nyt tämä Hormuzin-salmen tilanne, niin maakaasun hinta nousi, eli on lasin hinta nousi sen vuoksi, öljyt, eli laminaatit, pakkausmateriaalit sekä logistiikka, kaikki kulut nousi ihan pienessä hetkessä. Ja meidän täytyy jotenkin onnistua sopeuttaa se oma toimintamme siihen markkinaan silti. Eli strategiassa täytyy myös varautua näihin kriiseihin. Samasta julkaisusta tämmöisiä lukuja, mitkä mun mielestä avaa hyvin tätä, ja strategialiittyvyys tässä, niin noin 4/5, eli 77% on jo ottanut tai ottamassa kiertotalouden osaksi strategiaa. Mun mielestä se on hyvin lohdullista ja mukavaa. 57% yrityksistä pitää sitä merkittävän mahdollisuuden liiketoiminnalle, eli siinä nähdään, että tästä oikeasti on järkeä. Ja 40% omaa hyvät tai erinomaiset mahdollisuudet. Ja sitten se, mikä kaikkia tietysti kiinnostaa, niin tuo arvonlisäpotentiaali 1800 miljardia euroa vuoteen 2030 mennessä. Eli kyllä tällä niin kuin minun mielestäni on jalansijaa tutkailla enemmänkin tätä hommaa. Eli anteeksi, unohdin vaihtaa tuota. Korkean jalostusasteen tuotteiden jätehukka. Eli nyt kun tehdään tämmöisiä erikoistuotteita, niin raaka-aineet on kalliimpia. Ja niiden tehostunut hyötykäyttö täytyy olla sillä tasolla, että se on kannattavaa se liiketoiminta. Me voidaan ajatella vaikka, että kultaseppä, lasinjalostaja ja vaikka joku hiekkakakun tekijä, niin jos hiekkaa jää ämpärillinen lattialle illalla, niin se ei paljon paina, mutta kultasepällä, jos jää kultaa 10 kiloa siihen lattialle pyörimään, niin se rupeaa kiinnostamaan ne lastut. Sama on meillä tässä lasinjalostuksessa, se täytyy minimoida se hukan ja jätteen määrä. Ja tämän vuoksi sitä jätevirta-analyysiä HAMKin kanssakin on tehty. Me ollaan pystytty se avaamaan meidän tuotannossa. Me pystytään seuraamaan reaaliaikaisesti lähestulkoon sitä, että millaiset jätevirrat meiltä menee ja mihin suuntaan ollaan menossa ja kuinka tehokasta se on. Jäte ei ole loppu, vaan se on alku sillä uudella prosessilla aina. Ja nyt kun se
ajatellaan myös niin, että me pystytään osoittamaan oikea tuote sille asiakkaalle, eli esimerkiksi nyt Stanak-luokan luodinsuojalasi lämmitettävä, taivutettu venevalmistajalle. Sillä että se täyttää kaikki ehdot. Me pystytään räätälöimään siihen just ne ominaisuudet, kun asiakas tarvitsee. Niin silloin ei tulla tilanteeseen tavallaan, että joudutaan hankkimaan jotakin, joka ei juurikin sovellu, vaan se meidän idea on, että me räätälöidään nämä tuotteet asiakkaalle. Eli elinkaariviisaus, se voi olla kilpailuetu myös. Ja kaiken pahin on se, jos se materiaali, energia, työvoima, kaikki koko ketju sidotaan siihen samaan tuotteeseen, ja sitten se ei kelpaakaan asiakkaalle, että on tämmöinen temutuote. Ja silloin me ollaan pelattu itsemme ulos. Lempiaiheeni, hukattu aika on hukkaa pahimmillaan. Eli aika on myös jätettä, jos sitä käytetään väärin. On aika hukkaa, tämmöistä päättämättömyys, byrokratiaa, hallinnollista, jos jonkinmoista sössöä, haluttomuutta. Ja se on pitkälti usein, että se on itsensä johtamisen puutetta tai organisaation johtamisen puutetta. Jos jätetään niitä tärkeitä päätöksiä tekemättä tänään, esimerkiksi just kiertotalouden piirissä, niin ne tulee eteen vähän ajan päästä. Sieltä tulee kaverit vasemmalta ja oikealta ohitte. Eli pitää tehdä päätöksiä asioissa, joiden merkitys ei ole nyt ja tässä, vaan siellä tulevaisuudessa. Eli se strateginen ajattelu, pitkän aikavälin suunnitelma. Eli tiivistettyyn myös, kun jatkaa sieltä strategiasta, niin minkä asiakkaan ongelman me ratkaisemme myös tulevaisuudessa niin, ettei kilpailijat siihen pysty. Niin se on se kriittinen tie. Ja tähän liittyy se väärinkäytetty aika, mikä on jätettä. Eli osakeyhtiön tarkoitus on kuitenkin pitkässä juoksussa tuottaa voittoa omistajille, eli voiton tuottamisperiaate. Ja nyt pitää ajatella niin, että jos me tietoisesti jätetään omaa laiskuuttamme tänä päivän tekemättä se tulevaisuuden päätös ja eletään vaan tässä operatiivisessa maailmassa, niin silloin vaihtoehtokustannus siellä tulevaisuudessa. Eli silloin me ollaan hyvällä lykyllä menetetty se kilpailukykymme siellä, ja sitten se ei ole kenenkään edun mukaista. Se muutos tulee, haluttiin tai ei. Sitten tämmöinen nettipingo, kaikki voittaa, eli case-tapaus, win-win-win. Meille tulee 1-2 kuormaa lasia viikossa tuonne tehtaalle, ja se sama vaunu palaa tyhjänä takaisin Eurooppaan, koska se ei pysty ottaa muuta lastia kyytiin. Se menee ilman veturia sit laivalla yli pieniä pätkiä kerrallaan kohti maalia. Mutta nyt on kehitetty tämmöiset kuljetuslaatikot siihen. Eli se pystyy ottaa tätä lasikullettia 6000 kiloa mukaan. Ja se lasitehtaalla se 6000 kiloa korvaa 7,2 kiloa neitseellistä raaka-ainetta. Eli ensimmäinen win oli siinä, kun lasin jalostaja pääsi jätteestä eroon ja sai pienen korvauksen siinä. Lasitehtaan roolissa on jatkuva tarve vähähiiliselle lasille. Ja nyt he saa tämmöistä raaka-ainetta, mitä ilman he eivät voi niin hyvin toimittaa tätä vähähiilistä lasia. Eli seuraava win tuli siltä tasolta. Ja kolmas win tulee sieltä asiakkaalta. Eli me pystytään kirjoittamaan todistus, että me on hyvitetty sama määrä lasia tehtaalle kuin mitä he on meiltä ostanut, siihen määrään asti, mikä meillä sitä on toimitettuna. Ja me pystytään myös sitten ottamaan asiakkailtamme lasia vastaan kierrätystä varten, mikä ei liity mitenkään esimerkiksi toimitettaviin projekteihin. Ja se tarkoittaa sitä, että ekologinen ajattelu tapahtuu kaikilla näillä 3 tasolla ja kaikki voittaa. Ja tämä juontaa pitkälti juurensa siihen pisteeseen, kun verkostoidutaan, niin sieltä löytyy niitä mahdollisuuksia niin kuin koko portaan ja koko matkan mitalta kehittää tämä. Kestävyys on myös turvallisuustekijä ja ekoteko. Nämä puolustusteollisuuden ja kaksoiskäyttötuotteiden ylipäätään, niiden valmistus, se mittaa valmistajan omantunnon. Eli me käytettiin viime vuonna 8% liikevaihdosta tuotekehitykseen. Ja tuotekehityksen yhtenä ytimenä on tämä kiertotalouden prosessit. Eli me pystytään sieltä tekemään kestäviä tuotteita asiakkaalle, mikä täyttää ne tarpeet, ja saadaan sitä myötä tehtyä tämä ekoteko siellä. Parhaillaan oikea tapa toimii voi olla niin, että kilpailija kopioi sen ja koko ala menee eteenpäin siinä. Mutta nyt semmoinen huomio myös, että nämä kaksoiskäyttötuotteet on kuitenkin se ensisijainen primääri. Ja ei kiertotaloustuotteet, vaan se kiertotaloustuotte
on siellä onnistuneesti sivussa. Eli ensisijaisesti me pyrimme henkilö-, rakennus- ja infrasuojaukseen ja kestävällä tavalla, että saadaan siitä saadaan hyvä lopputulos. No, energia liittyy sitten oleellisesti tähän palettiin, eli me kulutetaan hyvin paljon energiaa. Ja se on se, mistä varmasti eniten pystytään säästämään, koska Fingridin lähde vähän vanha vuodelta 2024, niin viime vuonna oli ennustettu silloin nyt toteutuneena, niin 83 terawattituntia kulutettiin energiaa Suomessa. 10 vuotta siitä se on tuplaantunut, ja kuten tekstikin sanoo, niin nousee erityisesti teollisuuden datakeskusten vuoksi. Fingridin ilmoituksen mukaan tämä tuotanto tapahtuu lähinnä tulevaisuudessa tämä lisä maatuulipuistoilla ja aurinkoenergialla, mutta tämmöisen pienen valmistajan näkökulmasta, niin tammikuisena pimeänä tuulettomana aikana niin me tuotetaan myös lasia silloin, jolloin se energiahinta voi olla kallis. Eli tästä pääsee aasinsiltana siihen, että meidän täytyy optimoida, pystyy optimoimaan tuotantoa. Me ei voida niille hintapiikeille mitään, mitä sieltä tulee. Mutta meidän kyky optimoida, säästää energiaa tulee olemaan keskiössä. Sieltä varmasti järjestelmä kehittyy, kaikennäköiset akkutekniikat ja muut. Mutta se pitää ajatella myös niin, että se kiertotalous on se energian pankki. Eli kun tuodaan lasia, leikataan, hiotaan, pestää, karkastaa, laminoidaan, autoklaavataan. Ja jos se siellä paketissa huomataan, että siellä on toimitusjohtaja hius, mitä ei montaa ole siellä välissä, niin me ollaan koko ketju rakennettu roskaa ja sidottu energia siihen. Eli se laadunvalvonta on osa sitä parannettua prosessia. Huoltovarmuuden puolesta se on tekoja, ei puheita. Tässä törmätään vähän välillä semmoiseenkin, että meidän asiakkaat puhuu yhtä ja tekee toista. Ja harmiksemme on huomattu eräällä teollisuuden alalla, kun koitettiin saada kauppaa, että se meni Intiaan. Mutta onneksi suomalaisten ostajien täytyy sieltäkin löytää halvimmat, niin me ollaan päästy sitten toimittamaan niitä uudestaan tässä valmistukseen, koska ne meni sinne Intiaan ja siellä ei nyt ollut sitten ehkä se reklamaatioprosessi ihan samanlainen kuin kotimaisilla valmistajilla. Mutta tähän liittyy oleellisesti se tähän huoltovarmuuteen, että ne riskit tunnistettaisiin molemmilla puolella, asiakkaan puolella ja sen valmistajan puolella. Ja valmistajilla, että se kotimainen hankintaketju tai eurooppalainen hankintaketju on katkeamaton ja läpinäkyvä. Et kaikki kamalin tilanne on semmoinen, että tulee Kiinasta kaikki materiaali, se ei näy päällisin puolella kenellekään miltään, ne tuotteet on samannäköisiä vierekkäin, mutta toisen hinta oli puolet. Niin silloin se ostajankin pitää osata vaatia tuo todistus siitä, miten se on mennyt se prosessin läpi, että se palvelee sitä lopullista käyttötarkoitusta ja että se on huoltovarmuuden kannalta otollinen tapa. Kiitoksia. Jos kysyttävää, niin kysykää. Vastaan, jos osaa. Tuliko jotain ajatuksia sieltä mieleen, joita nyt voisi tässä Jonilta kysyä? Itselleni tuli mieleen siitä, kun uutisoitiin, olit julkisuudessa itsekin, kun teitte yhteistyötä, oliko se Oulun yliopiston kanssa. Miten tämä yhteys syntyi teidän ja Oulun välille? Se tuli Forssan yrityskehityksen kautta ja vierailulla sinne, eli siellä tämä 6G NATO-labra tutki meille signaalisuojalaseja. Ja se oli hyvä, kun sanoit, koska unohdin sen kertoa tuossa esityksessä. Mulle se oli tärkeä, koska se auttoi meitä osaltaan eteenpäin hyvin paljon siinä. Ja oltiin tuossa Definen ykkösvaiheessa ja saatiin sieltä tavallaan vinkkiä ohikulkien, että kannattaisi keskittyä niiden luodinsuojalasien lisäksi näihin signaalisuojalaseihin. Ja sitä kautta sitten pikkuhiljaa mentiin se Oulun kanssa yhteistyöhön ja on tehty sitä pari tutkimuskierrosta siellä. Ja tämmöisillä yleensä on tapana, että se säästää kustannuksia, kun saa viisaammilta neuvoja. Että ei tarvitse kaikkia opetella autotallissa pimeässä. Niin se oli sellainen, mikä ansaitsee kyllä oman mainintansa. Jatkuuko yhteistyö jotenkin tästä? Kyllä, joo. Eli nyt tutkitaan tällaista eri rakenteiden yhdistämistä siinä.
Ja näissä, meillä on muutenkin tämä tutkimustyö on koko ajan nyt keskiössä, että nyt koitetaan arktisia lämpötiloja tutkia noissa luodinsuojalaseissa, että meillä on itsellä menetelmä nyt jäädyttää 50 vähän ylittä tai alle, kumpi se on, pakkasasteeseen. Ja tämän tyylinen tutkimustyö jatkuu, samoin kuin laminoitava elektroniikka ja tämän tyyliset tuotteet. Jatkuva tuotekehitys. Eli lasi, joka on ollut joskus rakenneteollisuudessa passiivinen materiaali, niin ei todellakaan ole sitä jatkossa enää. Ei. Eli lasi voidaan valustaa älykalvon lisäksi esimerkiksi häivekalvolla, eli toimistoon kun katsoo, niin kaikki näytöt pimenee samanaikaisesti ja muuten maisema on kirkas. Tästä tuli mieleen yksi tapaus, joka oli julkisuudessakin, kun Yleisradio teki jotain Motin ohjelmaa ja drooni lensi sitten Nordean konttorin yläpuolella ja siitä sitten ikkunoitakin näkyy ja Nordeassa hermostuttiin, että oliko meiltä jäänyt papereita sinne pöydälle. Aha, okei, joo. No. Ja tästä käytiin sitten vääntöä, ja osaltaan sitten tämä aiheutti sen tietysti, että nyt enemmänkin tiedetään isommassa kuvassa, missä Ylen droonit ainakin lentävät, että se voi aina tarkistaa. Siinä varmaan Nordeankin on ehkä syytä katsoa sitten tietoturvan perään vähän. Tämä oli kyllä yksi pointti. Kiitos. Joni Kaski.